kaikille siellä ruudun takana. Tosiaan tässä tulee mun tallimaidei, eli mä oon siis tallin omistaja Nea, ja mulla ei ollut tänään aamutallivuoroa, joten mä tulin nyt vähän myöhemmin. Kello taitaa olla jotain 10 ja kaikki muut on varmaan täällä jo. Ja eka mä käynkin katsoa, että onko rehuhuoneessa tarpeeksi rehuja vai täytyykö käydä kaupassa. Ihan hyvin täällä on kyllä näitä. Mut yhden rehusäkin sais kyllä tuoda lisää, kun noin menee kyllä äkkiä. Mä lähdenkin nyt käymään heti kaupassa, niin saatte nähdä jotain, tai saatte nähdä kun Josefina ja Peppi käy tunnilla sillä aikaa. Ja tässä on mun kauppalista. Kahvioon pitää tuoda lisää maitoa. Missäs Josefina ja Peppi ovat? Josefina! Meillähän alkaa valmennus Pepin kanssa. Tiedätkö missä Peppi on? Joo, se on tuolla heinäkärryissä kyydissä. Katrikin on siellä. No hyvä kun kerroit. Mun pitää mennäkin hakemaan Peppi heti paikalla. Katri, pysäytäpäs se kärry. Okei, no miksi? Koska Peppi pitää saada valmennukseen heti paikalla. Ai niin, mun on se valmennus. Joo, Mari, mä tuun heti. Ja sanonkin heti tässä vaiheessa, että myöhästyminen valmennuksista ei kannata, koska mun pinna katkeaa helposti. Koetaan muistaa. Mä kerron teille nyt, hevoset. Peppi saa Odotas, kuka se nyt olikaan? Niin, Peppi saa Floran. Ja Josefina saa ratsukseen tänään Olafin. Tänään mennäänkin poneilla. Menkääs laittamaan ratsut kuntoon. Mä laitan vähän poniesteitä tai poneille hyviä esteitä. Hypätäänkö me poneilla? Totta kai! Miksi ei hypättäis? Josefina, anteeksi erheestäni. Sinä et menekään tänään Olafilla, vaan pääset menemään tänään mikä se nyt oli? Kamomillalla. Mä sain varustettua. Peppi, onko se pian valmis? Mä en jaksais odottaa. Mä oon ihan just valmis. Floralta puuttuu enää suitset. No, tulkaas nyt sieltä kentälle. Ja aloitetaan työskentely. Moikka taas. Mä sain käytyä kaupassa. Ostin sittenkin vielä tonne rehuhuoneeseen lisää omenoita. Ja no seuraavaksi ajattelen, että mennään syömään kahvioon vähän välipalaa. Ja sitten jatketaan. Kyllä leipä ja kahvi tekee nyt terää. Kun on tehnyt koko aamun jotain muuta. Sain syötyä. Kylläpä teki hyvää. Mennään seuraavaksi kysymään vähän Sofialta, että mitä se aikoo tehdä seuraavaksi. Sofia, mitä sä aiot tehdä seuraavaksi? Ai mä vai? No mä ajattelin, että mä voisin auttaa Katria viemään noita heiniä. Mä ajattelin, että haluaisitko sä auttaa mua ruokkimaan näitä, kun täällä on lampaita, possuja ja kanoja ja kissat, niin haluaisitko sä auttaa ruokkimaan niitä? Voinhan mä. Mä voin kysyä Katrilta, että onko joku muu lupautunut auttamaan sitä. Joo. Noin kanoille vähän omenoita. Possut sai vähän kaalia. Lampaille tänne nurkkaan vähän heinää.
tässä, mutta mä haluan vielä nopeasti tiedottaa, että tää on tämän kanavan ensimmäinen video, joten toivon tosi paljon, että tänne kanavalle tulisi paljon tilaajia ja tälle videolle aika paljon katselukertoja, niin voitteko jakaa?